Kiitos, että pysytte seurassamme. Jatkamme. Karjalan sivistysseura julkaisee Karjalan Heimo-lehden kerran kuussa. Se on vanhin Suomessa ilmestyvä karjalainen aikakauslehti. Lehden päätoimittaja Aila-Liisa Laituri Laurila kertoo Karjalan Heimon uudesta numerosta. Tämä on tämä uusi numero ja tässä on Valamon luostarin johtaja Ikumeeni Sergei kansikuvassa ja sekin oli aika ikimuistoinen haastattelu, kun kävin sitä tekemässä maaliskuussa. Hän otti auliisti minut vastaan ja istuimme siellä hänen työhuoneessaan ja kävimme kirkossa ottamassa noita valokuvia. Täällähän on nyt hyvin paljon myös karjalankielisiä juttuja, mikä on aina oikein mukavaa. Tämmöinen Maria Kundoserovan ja muiden tutkijoiden matkalta sieltä Vienan alueelta niin tehty haastattelu ja käyty karsikoissa tutkimassa. Ja sitten täällä on Kerttu Lammassaaren pukuja, jotka ovat myös vienalaispukuja, vaikka Kerttuhan on suomalainen Kajaanista, mutta hän on tutkinut hyvin paljon näitä pukuja. Täällä on tämä Eeva-Kaisan palsta ja hänellä yleensä on joku kaveri siinä, toinen henkilö, jonka kanssa hän keskustelee karjalaisuuteen liittyvistä asioista. Mutta nyt tällä hetkellä, kun tämä korona iski, niin hän tekikin tällaisen ratkaisun, että käsittelee ihan pelkästään tässä kirjoituksessaan sitä, että miten se on vaikuttanut Karjalan sivistysseuran toimintaan. Kun tästä koronasta nyt puhutaan, niin sitten täällä lehdessä on myös on tässä Jyskyjärven sillan kuvalla varustettu juttu, jossa on haastateltu Niikon matkan Petri Niikkoa, joka tekee paljon matkoja sinne. Tämä Aleksandr Lukits-Volkovin muistokirjoitus on tässä lehdessä. Itsekin hänet jollakin tavalla tunsin ja olin tavannut, niin kirjoitin hänestä tuon muistokirjoituksen. Tässä on sitten yksi näitä Karjalan kielisiäkin juttuja, voi sanoa Pekka Miksijevin synttäreistä. Sitten kerrotaan vähän sota-ajasta, millaista se oli elintarvikehuollon suhteen. Sitten Irja Kudotserova ja vielä mikä ei ole mainittu, niin näistä Uhtuan maakuntapäivistä kertoo Pekka Vaara, Karjalan sivistysseuran varapuheenjohtaja. Näistä päivistä hän tuli kuluneeksi tasan 100 vuotta maaliskuun lopulla.